Enemmän pitää olla elämyksiä erilaisia, mitä me pyritään niin kuin erottautumaan muista, ettei tehdä sitä tavallista huonetta tai mökkiä. Meille tulee nyt 10 uutta semmoista Aurora remontulisviittiä, jossa on loistavat näköalat, ulkopuolen ammeet. Me ollaan 3. vuotta Suomen paras pieni hiihtohotelli niin kuin maailman näissä mittelöissä, ja Kotkan pesä on maailman 4. romanttisin sviitti, ja sitä kautta sen innoittamana me lähdettiin tekemään näitä uusia sviittejä. Muutenkin pyritään erikoistumaan enemmän näissä.